No niin, kappas vaan. Terve kaikille. Nyt on meikäläinen vihdoin ja viimein hyökkääjä. No niin. Saa nähdä mitä käy, kun nyt tietenkin kun meillä on hyökkäävän alussa tankki, niillä ei ole alussa tankkia. Niin tavallaan mä tykkään olla tässä hyökkääjä alussa varsinkin. Ei tarvitse sitä tankkia päätä, milloin se tuhoaa minulta. Eikö vaan lähettää sitten hyökkäysommia tässä. Tämä on helppo mappi. Tavallaan helppo. Välillä voi olla tosi ärsyttävää tuo eka pompipaikka kyllä. Eikö vaan lähettää? Nyt meneekö meille paljon vaan. Niin kuin selvulla porukkaa on. No, tässä mediikki sen alussa, koska tuossa on tuo pieni tila, mihin hyökättää, niin... Ja varmaan muutenkin olisin mediikki. Mä en tosiaan rekondapata yhtään taas vaihteeksi. Ajat meni sivulle. Mä näin sut. Kyllä päitä tuolla. Tässä puskee vähän nopeammin. Ja ei, oli toinenkin jätkä. Eikö se tulla takana? Aha. No ne saa nyt tuon pidetty ensimmäisen hyökkäyksen. Meni vähän nyt olla silleen tyhmästi viimeistelemään tuolta tapaa, mutta... Pakko se ottaa yrittää. Kyllä vaikea tämmöseen pikkuhuoneeseen hyökätä. Täällä ei kyllä enää yhtään mitään. Tuolla on miina tai joku räjähe oli perhana. Just. Pitäisi nyt kyllä yleistä pois, mä pelkästään tuolta vaan tulee äijät päälle. Vaan saa savuja laittaa. Just näin. Savu käsi tulee äijä vastaan. No jos saatiin se, onneksi mä voin tätä perään, että me saatiin se pomo. Haltuun. Hei! Se oli äijä, mutta se hävisi. Tää on vähän liikaa minun makoon, tässä on savupaskaa täällä mapissa. Tulee haulikko päälle. No se kuoli. Pommi räjähti. Mä nyt pakenen tää paikata äkkiä, kun mä oon niin heikko koko ajan. Mä räjähän johonkin, koko ajan johonkin räjähti sen jää. Oli heikko tuo jätkä kyllä. Mä piikas mun yhdellä HP, ota kahdella. Tästä sivusta melkein pusketta, hyvää mennyt. Paitsi ei nyt granaatti tulee taas päälle. No ei tullut tappo, ei sitten. Tuleeko pläntti ees? Tuli. Tuolla toisella puolella on tuo piikko, se on vähän huono homma. Mä yritän tätä kiertää sinne taakse. Nyt tuossa hiiri kyllä nyt vähän kusas. Miksi ei hiiri ampunut äsken kunnolla? Ne kyllä on tappaa tullut juuri yhtään. Ja sitten mä kuulin tommosen ihan randomin juttuun. Okei, selvä homma. Mutta saatiin oliks pommi hyvä. Se on ton pääasi. Kuka ei revi vaan, revivattiin. Olis kiva saa jostain hiiliä noppia. Ja sillekin kuoli, kun ei ollut täydet HP:t. Sillä jäi 8 HP:tä, mulla oli joku 60, kun mä hyökkäsin päälle. Nyt mä en lähde mihinkään, täällä kyllä äijä tulee päälle. Eikö yhtä risuja leitä tuolla roskia, vaikka tää äijä on perhana. Meillä on tankki tuolla, että mä kyllä kuoli. Nyi saa, Mariko on vaikeeta. En kuulu vielä, mutta varmaan kohta lähtee henki herkässä. Kyllä nyt pitäis puskea toisille pommipaikoille. Toisella on myös oikein mitään apua. Sä mät yhden pommin pläntättyä, mutta se olisi kyllä muutenkin sato pläntättyä. Joo. Otan yksi avu tuohon varmuuden vuoksi, jos tankki yrittää hyökätä. Hei! Menen tankin kyytiin muuten.
Mennäpä sitä keskeltä nyt. Hyvä. Mulla on edelleen vaihtamatta tämä niinku vehikeleen herkkyys, että hiiressä on tosi niinku herkkä tämä. Mä en tiedä miten mä pystyn tämmöisellä edes tähtäämään. Nyt menee hyvästä paikasta myös täältä sivusta. Kuolemia tullaan hyvää. Tämä tankki kyllä on vähän kusessa tässä keskellä. Näkyy pää äijällä, mutta ei. Niperi oli siellä. Mä pelotan tota, kun tulee kylkkeen kohta. Omaan kuollut voi perhana, kun tulee kylkkeen kumiin. Sinko aie tulla jossain talossa. Kää vittu tuoli. Hyvin hitto, se räjähtäisi tankki ehkä siihen. Revivan tuo omalle toiselle hiiliä. Pelataan nyt joku squadi eelle. Hyvä, nyt mennään. Me tuhottiin yksi pommipaikka jo. Ja meidän squadi nyt tässä omia hommia, että meidän squadissa hoitaa koa ja... Meillä on tuo tankki alussa, meillä on korjaisella onneksi. Tosi hyvä squadin pelailua tässä on. Nyt meillä on vaan medikkinen hirveen hyödyllinen, että mä lähden pois. Mikä se äijä katos täältä? Ja ei hitto, mä sunnu yhtään kutia siihen vai? No, välillä on hyvä aika kuolla. Se oli hyvä aika kuolla. Päästään paremmalle spawnille tuossa ehkä. Eli tankki. Ja tästä tänne. Tosi hyvä. Näin pitäisikin se homma hoittaa. Täällä on edelleen takana se äi. Mut hiiri kusi, lakas perhana hiiri. Pajetti ampumisen yhtäkkiä kesken kaiken. Ei mulle vieläkään siis uutta, että kun mä täältä nauhoitan. Varmaan tässä kohta, kun mä julkisena videon on tullut jo, mutta... Onko kuitenkaan plantata sen pommi? Mä otan savuuttuun. Mä tiiä meni plantamaan, kun laittoon pommin tai savuun tohon kiinni. Tosi hyvää. Ja tiimi niinku pelaa jollain tavalla yhteen ees. Mutta täällä vaan sitten ootellaan. Tankki tietenkin tulloo päälle sitä heti. Äijä oli jo purkamassa pommia. Hyi hitto, miten se tuohon niinku meni? Ja sitten ajeltiin voltilla ympäri. Ja siitä, siltä murttuu tässä lähteä pois. Pelataan tikkettä ja sitten noin. Tiimi pelaa tuolla ylhäällä äijä. Tosi vaikea tappaa, kun mä en pääse sinne. Tuollakin on nyt maristilla ja se on paha. Sillä siltä murttuu. No onneksi nyt kuolee näin, kun siltä murtuu vaan. Eikö mitään, se ei kuole, sulta kaukana toi jätkä. Mä haluan vaan jaloista mut ampu, jalkoihin. Mikä siinä on ihan hieno. Mennään vähän eteenpäin, se on tankin kyyvissä. Mutta heitän tuohon talon reunalle ees. Näin, kiitos. Täällä on äijä täällä, varmaan tuolla katolla. Eikö ne tuli sitten kaikki? No. Tuosta ei voi mitenkään tappaa tuon molempia, kun siinä on niinku... Noin niinku erillään toisistaan. Olisi voinut toisen tappaa, mutta en sanonut sitäkään. Eli nyt on tavallaan huono homma, että noit niinku... Meidän takana osittain. Me menen täältä kautta sitten itsestään. Tosiaan on tankki tuossa kyllä. Joo, se oli äijä, hyvä.
Joo. Tää on kiva siputtaa näin kaukaa näitä. Meillä alapommi. Ei kuulu toinen perhana. Huoli onneksi ei päässyt alas. Hyvä, tosi hyvä. Mä savu, tähän mulla on savusuoja. Perhana, kun ne... Selvittiin hyvä. Mä yritin itse mulla mennä tappaamaan, se ei ollut kettää onneksi. Savu tuohon. Mä menen pois täältä. Nyt pitäis puskea tuo parkkihalli, joka on aika vaikea jopa puskee. Se kertyy puoli tiimiä tonne. Savu tuonne taakse. Ei vittu, viimeisellä jäi yksi HP. Tosi hyvä pusku kuitenkin olisi, se riviivaa varmaan ottaa kitin maasta. Ei ota. Jes, hyvä oma puski, tosi hyvä. Se oli hyvä, hyvin tiimitä hoidettu. Minä tulin takkaan, sitten tuo yksi hoitija. Se oli vain niinku neljä jätkää. Mä sain itse sinne kolme saa. Laitetaan savu tuon nurkalle. Nyt on vaikea tänne puskea savujen läpi. Savu tuonne. Äijä tulloo päälle. Kaikki ohi. Oma ei hiilottaa. Muu jätetään sitä se karkuri pois. Defuusaaja tuli. Toinen defuusaaja. Neljäs. Vähän kusin tuossa aseen vaihon, mutta menit yhden tappaan sen takia, mutta ei haittaa. Mä vähän monesti hiirellä aseen, mä tuossa otin niinku tuon asiassa ollut panoksia enää lippas. Tai se oli tosi hyvä tommonen hoito tuosta. Miksi mä palaan tuohonkaan? Se on tulta, ei ihme. Tappa, mä revin vaan tuon omaan, tämä on kyllä itsemurha. Ei ollut, se oli hyvässä kuopassa, tein tosi hyvä. Takana ei. Ei ollutkaan. Miten mä nyt näin, että mä takaisin sulla äijä? Mä oon talon katolla sitten. En tiedä, tuolla ikkunassa äijä. Mä annan tälle vähän tulta, niin se on varuillaan siellä. Mä kehtaa kaikkia panoksia tuhlata. Elää kuole, 4 HP:tä, jes. Tässä huilattaa hetki, on pakko vettää happea. Mä vähän kurkkia kyllä ujosti. Ai, mikä osuu tuon. Mä savun tuohon. Tämä on vaikea paikka hyökätä. Tuolla talossa on niin monta ikkunaa, mistä ne voi ampua. No mitä nyt mua joka paikasta hakaattaa? Tää kertaa toista puolta. Ei vaan kyllä omaa ekaan. Ei sitä voi reviivä, tässä on tuossa väärässä kohdassa. No yritin vaan kuitenkin 2 kertaa. Meillä on 2 tankkia täällä. Tässä on tätä puolta helppo puskea, että ainakin tähän reunalle ees. Tän ei pääse ikkunasta ampumaan heti hengiltä. Just tähän. Okei. Miksi tää voi ampua läpi tuosta? Kysynpää nyt taas vaan. Eikö sitä mukaan voi ampua tuosta? Jaahas, en tiedä mikä tästä. Mä ammuin kaikki tuohon palikkaan tuossa. Kyllä ne menee läpi, mutta varmaan osaa kaiteessa sitä pukittaa. No hyvin hitto, molemmilta henki pois melkein. Nyt pitäisi ampua vähän tarkemmin, kiitos. No yhden tapon sai siltä. Hyvä, tosi hyvä.
tappele omia, mä en vielä puske tosta, kun ei omia yhtään. Ne kuoli hyvää. Nyt on omat puskenut hyvää, mennään. Ja sieltä tuli perhanoa. Kusinen kuolema oli kyllä tuo. Ärsyttää tuommoinen. No, pommi saatiin. Hyvä. Sitten vielä pitäisi tuo toinen pommi tai yläkertä saa. Se on viimeinen ja... Se on vissiin jo... Ei oo pläntetty vielä. Tai hyvä, hyvin meidän kotiimit kyllä puskee. Tämä pelottaa meidän takkaa tulleen kotiin. Me kaikki tuolla portaikossa omat. Saatiin me haltuun keinot. Tosin tässä on kyllä tosi vaikea pysyä hengissä. Hyvä, sai flänkkää ja... maahan äkkiä. Hyvä, sä pidän tää kulmaa yksi. Toista puolta. Hei, miksi sä et kuole? Mä lopetin ampumiskunnan, että se kuoli. Se ei kuoli. Tämä voitettiin hyvää. Mä en ota pelissä nyt kaiken just tätä kanuta kaiteita, kun ei meni paljon panoksia. Mutta GG, se oli ihan hyvä matsi. Taas tuli voitto. Se on tämmönen pieni voittoputki päällä tällä hetkellä. 287, joo. Vähän hyytyi lopussa tuossa tapoa, en sanoo oikein olla sisällä oikein mitta aikaiseksi. Kuolin pari kertaa turhaan ja... No se on siellä 4 KD:n paikkeilla. En ollut paras tiimissä, ei sano ei haittaa. Palataan toka mapissa, se on ihan eri mappin vaihteeksi. Katsotaan kohta. Jaahas, täällä on alkanut matsia tuolla alussa rekoni hetken aikaa. Mä otan kyydin tuohon vuoren huipulle. Noin. Tämä on mun lempimappi ja rekonilla myös yksi lemppareista, niin siksi mä tässä haluan olla hyökkäjänä. Rekoni yhdessä niin pienen hetken. Voi olla, että ei ole hyötyä nyt tästä, mutta katsotaan. Ja ihan kylmiltä on taas sniperi kättä, niin voi olla, että tulee noutaja. Jäällä oli jeppi tuolla. Jeppi, mikä tuo on? Meidän quad bike, mönkiä. Mikä jeepi on perään? Ensimmäinen osuma, heippaa. Mitä? Okei. Okay. Semmonen. Miksi äijä ei kuollut? Minä en kuule sitä sen jälkeen vielä. Nyt on vähän huono tällä omia pusket täältä. Tässä ottaa sniperi melkein pois. Pitäisinko liittyä omien joukkoon puskemaan tuon? Mä voin mennä lovihooppilla nyt sinne. Noni. Aha. Miks sä istut sillä makkaat maassa? En ymmärrä tuolta taas niinku logiikkailla äijillä. No otetaan tos nipu pois, ei se on ton järkeä. Nyt se tapetti. Se oli tuon pylvän takana tulla istumassa. Kahta äijää mua ei tullut tappoa, harmii. Elää peränaa kuolle. Mä otetaan tappaa sen reunulta parista, mä yritin puskea tonne, mutta... Mennäpä nyt suoraan sinne. Meidän pakko nyt saa ajoittaa, koska oma tiimi ei tee yhtään mitään. Okei, nyt omat hyökkäs hyvää. Täällä on tosi paljon ukkaa täällä. Tykkää yhtään tuosta hommasta. Mä vaan näe kettää sitten. Tänne kyllä enää voi päästä. Hyvä, tosi hyvä. Kyllä kartassa tuo ei ollut VH päällä. Okei. Tässä puskee tämä toinen pommi, tällä on tankki onneksi valmiina. Takana äijä. Perhanaa!
Mikä tuo jätkä oneputti on? Se, näettekö miten paskasti se ampuu minua? Se ei osu mihinkään tuo jätkä. Tuo on joku ihan niinku täys niinku aloittelee tuo jätkä. Mä sitten sille kuullut 2 kertaa. En tiedä miksi, mutta... Ei helvetti, sitä oli toinenkin äijä kämppimässä. Tosi huono alku. On tullut aika paljon kuolemia. Tikettä menee nyt turhaa tässä. Tankilla 11.0 siellä. Nyt omaa tinkua ei oikein tuonne pommille pääse. Ja mitä vittua sanon taas. Ei yhtään kuolemaa. Vaikka tapoin saatana kaikki yritin tappaa tuosta. Ei helvetti, nyt on niinku rakee päällä. Nyt ärsyttää oikeesti. Miten voi olla noin paskaa tuuri? 0 tappoa. Älä tule 3. äijä päälle. Tuli paljon aijansa takana. Ja voi vittujen kevät nyt oikeesti. Kohta tulee rakeekuitti mulle tästä. On niinku siinä matsi, että... No ja sit taisi joku ampuma takkaa. 8-5. Omalla 1-0. Mulla on niinku koko pelissä sen huolemia mulla tyyliin. No ei me päästä tuonne hyökkäämään mitenkään. Se on paha vaan olla hävitty tämmönen. Täällä on tankki vaan niinku käytössä raidaa. Kuka ei tarvita tappaa kunnolla. Nyt pääsit tässä kohtaa kyllä pois. En ollut tankissa. Ei sitäkään tullut tappoa. Eihän se halunnutkaan tappoa sitä. Tää mennyt tapolla teen. Täällä on äijää 2 täällä. Vittu se karka se äijä. Okei, hyvä. Mä en tietysti saa päästä crossaamaan tänne missään nimestä äijä. Oli hieno hedu vikakudilla tyyliin. Voittakö ne omat mennä sinne? Tuli savu ehdittää väärä, kun tuli sniperistä kalloa. Tässä on savu seinä tuohon nyt. Meneillekö saattu plantattua jotain pommia? En tiedä minkä takia, mutta näin. Näin se menee se elämä. Se yksi katos täältä. No siinähän se oli. Mä pakko riivata omaa kuoleman uhalla. Eri viipaa. Mun päällä äijä. Ei sitä kuulu millään. Se on putiketit nyt kesken. Loppu hiirestä. Näköjään potku. En tiedä miksei ampunut. Miten mä saatan kuolla tähän? En kuole. Ei oo panoksia mulla, just. On mulla hyvä pistoli tuo.
Nyt pitäis tanki hollata tuo. Ei vittu, tehkää jotain tiimi vittu. Elkää antako niitten purkaa sitä pommia. Tankki tuhos niitä tiimin sivusta. Onko purkaja paikalla? Hei, jes saattiin. Ihan täysin minun ansiosta. Mä puskin itse tuon paikan ja tyhjensin kaikkia plänttäsiin poimun. Kuka ei tee vittu yhtään mitään täällä pelissä. Nyt niinku se voi ihtänsä kehua välillä, kun mä sen tämän itse tuhosin koko paskan tuosta ihan oikeesti. No miina. Vihollinen tuossa. Mitä helvettiä. Se oli äijä, niin kun mä kaas tuossa maassa, se afki tuolla. Okei, hyvä. Huono alun jälkeen saa hyvän pusku aikaiseksi ja päästään ainakin yksi paikka eteenpäin. Nyt sä voit olla aika paljon kuolemia mulle, kun mä yritän ite puski, kun omat ei tee mitään, niin... Tosiaan kaikista tuli monta turhaa kuolemia, niin ei oikeastaan voi mitään. Kuolema, aina kuolema. Eli on lähtenyt henki pois. Oho, tankki vettää sitä ilmassa, hienosti veti. Tankki auttaa tämän tyhjentämään, se on hieno homma. Se on kolme äijän jälki takana. No edelleen se äijä tulla takaa, se on savuissa, se ei kuollu sinne. Ei oo tuolla tuo. Voitteko savut lähtee pois? Tää jää pakko saattaa hengiltä kyllä. Ai se kuoli. Tukkaapa ne mulle kertoo, mistä se kuoli. Vittu kun tulee paskaa. On mulla savut onneksi. Hämäyssavu. Paras äijä tuonne. Ei hitto. Tuossa ihan ite sitä käytössä kusinko homma. Mä nyt ihan ite kussu, mutta olisi voinut tappaa sen yhden sitä, mutta... En malttanut ampua, vaan ammuin nappipoissa ihan täysin. En malttanut ampua kunnolla. Okei, samassa paikassa hyvä. No tästä samalla on tosi heikolle. Sanonpahan nyt vaan. Tankki tekee töitä joo, mutta ei se riitä, kun... Mä pitäis puskee tankin mukaan. No elää kuole, elää kuole. Meneekö ne nurkan taakse? Onneksi joku sentään saa tapettua, kun mä en saa ruttua mihinkään. Tänäkin nyt tuo P saa pläntättyä. Se on helppo mennä, kun tuo tankki osaa tietenkin päästä hyvin paikoille. Perhanan tankki tuli eteen. Mä tänään mun kettää. Mä menetän tänne piiloon. Tuo pakko ampua, kun jäin kiinni. Takaisin saa ampua, jos joku ampuu, mutta... Voisi tankki ampua tämän seinän rikki tästä kyllä. Eikö se tankki voi seinää ampua rikki? Nyt joku plänttää onneksi omaa. Mutta meillä on tankin suoja. Nyt tämä pommipaikka on kyllä ehkä saatu. Pääsin miksi tänne kyllä omia kollegoja ja sitä ei nyt tajua. Mikä paras jaettaa sisälle oikeesti katmansi ja koe ei vaan tule tänne oikeesti. Ottakaa hiiliä, mä tällekään kuolko. Hyvä. Hienoa, ensimmäinen saatu. Ei oo savuja. Vaikee puskee. Tosi vaikee. Ne on täys tiimi käytössä tuolle. Okei. Tosi huono paikka tämä. Oma menee nyt. Tai ite puskee samalla omaa sniikkasta tonne sisälle. Kaikki ohi.
Hyvää plänttää ja yrittää kuoli. Hyvä, se on valittu savuut tosi hyvää. Tuli kyleessä, ei. Se on muuten... Eikö? Oma, et mitä näette, kun oma tulikin tulla rinteen takana? Se ei yhtynyt mitään, se oma oli tuossa. Se ei näy, että se on vihollinen, se on onneksi tuo kuoli. Joku purkaa pommia. Ei purkanut, jees, oma saisi. Meillä on täällä siput niinku räiskii. En tiedä miten paljon tää käy ja missä ne ammut. Varmaan tulla päällä. No täällä kyllä oma jalkaani tunne. Mä olin puutunut jalka jostain syystä. No tässä on tämä mulla huono vaihe, että mä en saanut tappaa kesä ollenkaan. Tämä on tuohon vaikea kyllä paikka hyökätä. Täisinkö tuota lautasen päältä mennä? Pitäis tulla paniikki, kun nää niin monta äijää. Mulla aina tulee paniikka, mä nää monta äijää. Mä oon tosi joudun plänkkäämään niinku tiimeä. Mulla on aina niinku jäädyn käytössä, mä oon niinku nää liikaa mahdollisuuksia. Tässä on sataa puskea tuonne sisälle, mutta musta reiistä. Ongelma tuolta voi olla simpuja tuolta. Täällä on toinenkin äijä täällä. Tuo joku sipu täällä oli. Hienoa. Vittu näitä siperitä, mä inhoon. Aha! Ai tuosta, mä kyllä aika nopeasti vituta päältä. Tois ollut hienoa kuti kyllä tuo, mutta tuossa oli äijä tuossa. Että ok, ei se ollut helppo sit. Tai niinku vaikea kuti ampua, kun mä olin tuossa paikallaan tuossa metrin päässä. Mutta okei, okay, hyvä. Meidän tiimi puskee, se on pääasia. Tää hitto, mistä mua ammuttaa? Tulee siperi taas. Äijä pommilla. Jäi sinne. Tuolla on siperi. Ihan maturittaa tappaa täältä asti. Täällä on parempi rynkky siihen hommaan, joo. Hei! Miks mä ammuin taas kaikki ohi? Tietäjät, että mä tein tuossa väärin. Ammuin liian nopeesti. Taisinko mä niinku malttaa vaan niinku hiljaa ampua? Tein mä nyt aseen joka niinku... Paras kaukaa ampat, vaan ei ole kovin stabiili tämä ase. Tankki onneksi täällä, mitä siperi saa kyytiä, hei hei. Halusin ottaa sitä pari assistia, nui. Tähän tuo teki. Tässä niinku saa niitten piikkon kyllä tuhottua täältä. Aha, tankki pisti omaa tulee, että vihollinen tulee tätä päälle. Tuo pois. Muita ei tarvii mihinkään. Tuo meillä tämä paikka tuossa. Halusin tässä saa pommit kiinni. Miksi ei omat plänttää pommeja? En tiedä kyllä mikä tällainen alhaalla, mutta ei todennäköisesti niin... ...nyhä kuin täällä ylhäällä. Tankki on spawn killaamassa. Missä se pommi nyt edes on? Sneakillä. Noin. Tätä savuja lisää vaan tänne. Hei, miksi mun hiiri ei taas toiminut? En defuusautu, ei voi mitään. Mä varmaan muutenkin kuollut. Tuossa oikeesti tuntuu niinku tökkäs. Hiiren liike. Varmaan taas hiirimaton reunaan tässä varmaan osuu tuo hiiri. Silleen aika pieni ongelma. Mä olisin varmaan tuohon muuten, kun se tuli mun niskaan. Elikkä se äijä. No se on kosto saman tien. Toinen kosto. Perhana, minun kanssa ette vittuile.
Se on Claymore. Tää voi jostain ottaa purkkaa, en tiedä minkä takia. Joo. Nyt on parempi olla tuossa kohtaa ihan hiljaa. Ne jatkaa elämää tästä. Teemme tätä vaihtaa, onko tää viitettää peränä matsia tähän, että mä tee kusee nuo tapot. Niin kyllä tää, kukaan mua ei puskoa mää tänne pommipaikalle. Okei. Selvä. Se nyt vittu pääsee menemään yhtä äkkiä. Äsken vielä pääs. Takaan on sitten äijä, joo. Meni homma vähän naurittavaksi. Jäi jummiin siihen tolppaan. Äsken mä ekalla pääsi. Nyt se pitäisi oikeesti keksiä jotain, kun... Tunnu tämä on itse kannalta etulinjassa, kukaan muu ei pääse eteenpäin. Täältä pitäisi yläpuolelta mennä tuonne pommipaikalle. Aha, täällä äijä. Sinko äijä. Aha. Niin, miksi oikeesti kukaan ei täältä ylhäältä puske? Täällä on kai niinku ukkoja, josta pitäisi täältä oikeesti niskaan mennä. Laitan yhden savun tähän. Just tuon takia, että mä saisin tuon muurin. Savu seinään saisin tuon, mä voisin täältä niinku reunasta niinku piikkailla. Mut tos potaattoman kuollu. Noo. Tuli ja juus äijä tuli sinne. Näette se mun tapoista, että mä oon hyökännyt. Mun kuulemista, että mä oon hyökännyt tosi paljon. En halua tämä matcha hävitä tähän. En halua todellakaan hävitä tämmöseen. Tämä on niin helppo tämä oikeesti tämä periaatteet ollut tämä. Mä ite kuussu se kaksi tilannetta tuolla pommipaikka. Mä oon ite käy tossa hantata sen tilanteen. Jaa, käs tuolla oli päällä. Kyllä onko niinku tiimi käytössä tuolle. Se oli siperi. Hahahaha, isaakeli. Tällä lui kaukalla pistolilla. Kuitenkin lovii. Kai se on pakko mennä, kukaan ei oikeesti muu menee. Että ollaan yksin taas. Ja miksi mä kuulen ensimmäisen äijä? Ne purki heti. Tuossa näette, että oma tiimi ei tee yhtään mitään tällä hetkellä. Lauksi niinku kilahtaa kohta hattuun tämä. Tämä on nyt kolmat kertaa itse tuonne mennyt. Ja kaksi on se pommipaikan pläntännyt. Omat ei silti tee mitään. Tää alkaa niinku vähän jo kyrsiä tämä. Elää kuolle. Minä en kuollut, tulee kahdesta suusta äijät, joo. Näyttää sille, että ei päästä ennen, koska se kaikkoa tai enemmän haltuun, mentiin mitäs luovuttaa tuohon. Harmi homma, joo. Mutta minkäs teet? Tätä omaa puskee jopa täältä. Miten jalkoihin tuossa poraata? Mä kuitenkin niin eeppinen pakka tästä hyökätä. Eli kun se sipuilla on elossa.
jää tänne ylös nyt. Mä tässä niinku oikeesti näen koen pommi. Pakko kyllä taaksikin kattoo, että... Tankki spämmää on yks koja. Tosi hyvä, tosi hyvä. Mika pusku toimi taas. Tiimi pääsi jokin viimeisellä hetkellä. Tämä mistä mä olin kukaan matsin mennyt. Ja sitten päätti mun taktiikkaa käyttää hyväksi, mutta sitten mulla on yksi HP. Otellaan, että saa hiilit täältä. Vähän yli puolen väliä heti kuole. Tämä on sitten viimeinen pusku. Ei. Hieno revive vika hetkellä. Tosi hieno. Aina kyllä tämän pelin MVP on tuon takin kanssa aiheuttamaan. Sitten tankilla on helpompi työ, kun se ei tarvi niin paljon puskikoa minun täällä. Aha. Hieno. Tässä nyt näette, että savut on kai niinku OP. Käyttäkää savu, jos pelaatte päivää. Mulla ei kyllä tässä nyt hirveesti ammoi. Totta joku toisen ase tästä maasta. Mikä vittu tuo ase oli? Ihan perse, se oli tuo vielä akokki tähtäin tossa. Joo. Ne viivattiin. Tämä on niinku skarha, tämä on hyvä ase. Mutta se on huono tähtäin. Mä en tiedä, onko mä mediikki nyt tällä hetkellä. On, hyvä. Tällä kohdalla tämä, onko tämä ase on hyvä? Tästä pitäisi niputella vähän tuonne. Ei oo totta! Okei. Ollaan tankissa. Aika paljon mulla kyllä kuoli, mutta on mulla hyvin tullut tappojakin. Jos me tohon meihin muihin vertaa tiimissä, jos tää tankkeilta ei laske, että mä oon tässä tämä tankki pelaa koja ollut. Sä oot oikein menossa. Eikö joo ihan oikein suuntaan? Tappakaa nyt sitä sivusta se äijä. Just tuon takia. Mistä ne nyt lataa antaa kuulia koajaa? Eikä lähtee lätkimään, tää tulee se sinkoajakota vastaan. Ei jumalauta. Missä se nyt on se äijä? Siinä se oli. Sä olet kyllä ylhäällä on mennyt. Ylös. Terve. Ei jumalautaa. Älä aiemmin jätä taas mun matkalle. Taas ihan niinku kusin kotta po ihan täysi. Mä oon kyllä kovaa peliä kun tappaa kusemmaa. Ja niinku näette, että ei aina... Ei asu aina niinku pitäis asua. Nyt lähden karkuun. Ei ollut hyvä idea tuo hyökkäys. Mulla on taas hiiri tuolla hiirimaton reunalla. Pitäis ottaa pommia nyt suojata. Meillä on molemmat pommia vaikka suojaa täällä kyllä kiinni. 96 on se on tappo ihan samaa. Tämä spämmittää niitä spawniin tuonne. Varmaan saa tappoja ennen.
Hyvä, toi oli tosi tärkeä. Se oli defusa ja valmiina, aha. Mistä se meni sinne se äijä? Enpä tiedä kyllä yhtään nyt. Perhana kun ne pommittaa nyt. Tuli ihan niinku klutsi tappo. Ihan turistit mä saan tapettua tuo jätkä. Mä se ei ottanut tuota reviiveä vastaan. Ei se on sen tapa, mutta ei se on kirjattua tappoa. Mitä mä taas teen? Mulla on panoksia, ei se kuoli. Jaha, nyt oli ansattu kuolema. Mä tässä kääntää tuon hiirimahto toisinpäin, että mä voin tuonne yläkulmasta laittaa. Se mun hiiri kään tökkää tuon laserhiirin kulma tuon. Tietenkin teidän kurva on selittelyjä, mutta... Pääse nyt haittaa. Niin mikä oli? Paska, mikä paska? Ja sieltä voitto. Aivan loistava matsi alun jälkeen. Hyvää. Ja saat joksin mättää kunnolla tappoja. Näettehän kunnon tappomatsi. Aika pitkä tämä matsi. Melkein puoli tuntia oli. Ja viimeiset saat 75-17. Tapa enemmän kuin tankkikuski niille, joka on tosi hyvää. Mitä ei koko pelin tankissa. Miettikää mitä jopa tankilla on saanut tappoja. Mekä päihti tankkikuski. Mutta joo. Kiitoksia, hyvää illan jatkoa ja hei hei.